ja valot himmenee. Kaukaloon johtaa kapteeni joukkueen. Ykkösketju aloitukseen kumartuu. Täysi halli huutaa kiekko jäähän. Taisteluun taas kutsu käy. Pelkoa ei vielä näy. Tänään pelistä taitetaan. Vaihtoehtoa ei oo. Lujaa tulee hapeko. Kiekko maaliin laitetaan. Toiseen erään uusin voimin lähdetään. Päätyyn ja perään vauhdilla hyökätään. Ranteet lukkoon, laukaus tolppaan kilahtaa. Täysi halli tietää kohta huutaa saa. Taisteluun taas kutsu käy. Pelkoa ei jäällä näy. Tänään peistä taitetaan. Vaihtoehtoa ei oo. Paita viheltää.